Erittäin hyvää tiistaipäivää. Ja suuret kiitokset tämän loistavan Grundig Kuvaputki TV:n lahjoittajalle. Erittäin hyvä kuva. Ja vielä kun sitä hieman säätää, niin kyllä tää jo pärjää ihan näille nykyajan laajakuvatelevisioille. LED-TVkin jää kakkoseksi tän laadussa. Mutta tosiaan, niin kyllä tällä saadaan oikein hienoa, että saadaan tänne Petri Harrasten nurkkaukseen lisää tätä elektroniikkaa. On tarpeessa. Ja lisää lahjoituksia voi lähettää. Olen todella kiitollinen, kun niitä saapuu. Mutta kiitos erittäin paljon tästä lahjoituksesta. Ja onneksi miltä itseltäni löytyi tämä laadukas kansalaisboksi, jotta videon pystyy näkemään. Kiitoksia tästä. Päivän jatkoja.